Tervetuloa Rasiallinen radio-ohjelman pariin. Minun nimeni on Melissa Mäntylä ja tämä on Rasiallinen. Ohjelma käsittelee parisuhteita, seksiä ja seksuaalisuutta ja vähän kaikenlaista muuta siihen liittyvää. Voit seurata keskustelua Twitterissä hashtagillä Rasiallinen. Ja ohjelma tulee kuunneltavaksi radiorapu.fihin podcastina ohjelman jälkeen. Tänään me keskustellaan nettideittailusta ja seuran hakemisesta. Meillä on vieraana täällä Tuukka, homoseksuaali nettideittaaja. Tervetuloa. Kiitoksia. Moikka kaikille. Ihanaa. Vähän nettideittailun historiaa. Wikipedia osaa kertoa, että eräänlaisia deittipalveluja kehitettiin jo papiston toimeksiannosta Englannissa ja Walesissa jo 1700-luvun loppupuolella. Ihmisten luokittelu tapahtui sosioekonomisen statuksen mukaan. Seuranhakupalstat lehdissä ja muissa medioissa yleistyivät ajan myötä toisen maailmansodan jälkeen. Netti on viimeisen 15 vuoden aikana mullistanut deittipalvelujen käytön yleisyyden ja kehityksen nopeuden. Viimeisen parin vuoden aikana älypuhelinten yleistyminen on myös kasvattanut deittipalvelujen suosiota. Eli nettideittailu on aika uusi keksintö, mutta siis kaikkihan muistaa sen, että lehdissähän on jo haettu seuraa aika pitkään. Meillä on täällä siis vieraana Tuukka. Kuka sinä Tuukka olet? Kerro meille. Mä oon parikymppinen jätkä pääkaupunkiseudulta. Mä oon kotoisin pikkupaikkakunnalta ja oon nettideittailu siitä asti, kun mä oon ollut 17. 17, okei. Ootsä, mun on pakko heti aluksi kysyä, että ootko sä monogaminen vai polyamorinen? Sanotaanko tällä hetkellä, mä ehkä laskisin itteni hieman polyamoriseksi, koska tällä hetkellä mä en eti silleen parisuhdetta. Et etsi parisuhdetta? Niin, tai oikeastaan mulla on kaikki avoinna tällä hetkellä. Mä en silleen eti, että nyt olisi pakko saada parisuhde, punainen tupa, kultainen nouta ja kaksi adoptiolasta, vaan pikemminkin, että nyt katsotaan, mitä tulee vastaan ja voi sen mukaan elää ja nähdä ihmisiä, käydä treffeillä, käydä panemassa ja niin edespäin. Tosi hyvä. Mutta miksi nettideittailu? Mikä on ajanut sut nettideittailuun? No, niin kuin mä sanoin, niin mä oon pikkupaikkakunnalta kotoisin ja silloin kun mä rupes silleen etsimään jonkunnäköistä seuraa ja halus tavata muita ihmisiä, joilla on samanlaisia intressejä kuin mulla, niin mä totesin, että niitä ei tuu kadulla vastaan, tai niin. Mä en ainakaan silloin tunnistanut ketään, vaan silloin mä lähdin etsimään internetistä sitten seuraa. Joo. Miltä tuntuu olla tällainen the only gay in the village, jos sä oot kerran pieneltä paikkakunnalta, niin miltä se tuntuu? No siis, aluksihan se oli ihan hirveätä. Mulla kesti itse tosi kauan tulla kaapista sen takia, että mä koin sen tosi ahdistavana ja uhkaavana silleen, että sitten kun mä tulisin kaapista, niin mulla olisi semmoinen leima koko ajan mun päällä. Ja kyllähän se leima sitten tuli, että sitten kun mä tulin kaapista, niin mulla oli se leima, mutta sitten loppujen lopuksi lukioaikoina, niin ne koulun siisteimmät pissistytöt löysi mut sieltä ja mä olin se GBF, eli gay best friend niille ja ne otti mut hellään huomansa, jolloin koulun pojat ei uskaltanut enää tehdä mulle mitään, koska ne tytöt oli siinä vahtimassa mua. Ja sitten mä kävin niiden kanssa ostamassa naisten alusvaatteita, mitä mä en vieläkään ymmärrä, että miksi mun pitää sinne lähteä, mutta niin, mitä sä tiedät naisten alusvaatteista? Siis en mitään. Siis kerran elämässäni olen joutunut avaamaan erät rintaliivit, koska olin liian humalassa. Ja no niin, jouduin avaamaan rintaliivit. Ja siis oliko vaikeeta? Ei siis yllättävän helppoa. Verrattuna esimerkiksi yhdellä vai kahdella kädellä? Loppujen lopuksi kahdella. Mä yritin aluksi yhdellä, koska se olisi ollut tosi cool, jos mä olisin onnistunut siellä yhdellä kädellä. Mutta sitten totesin sen jälkeen, kun mä sain ne hakaset irti toisista, että tähän oli paljon helpompaa kuin useimmat miesten vyöt. Totta. No, mennään nyt näihin palveluihin. Eli minkälaisia palveluja sä oot käyttänyt? Sä oot siis 17-vuotiaasta asti niitä käyttänyt, joten aika monta vuotta. Niin millä sä oot esimerkiksi aloittanut, muistaksä? Muistan. Mä aloitin Cruiserilla. Se on ehkä se perinteinen. Mikä on Cruiser? Cruiser on siis tämmöinen Pohjoismaiden välinen tämmöinen homosivusto. Mä sanoin sitä homojen irkkalleriaksi, koska okay, se on hirveän samanlainen. Sinne tehdään profiili ja laitetaan
jonkun verran kuvia, ja sitten sinne tehdään, siis profiili, laitetaan kuvia, ja sitten siellä voi lähettää viestejä ihmisille. Radio Rapu. Okei, aloitit cruiserilla. Mitäs sitten? Mun cruiser-historia kesti tosi pitkään. Itse asiassa sanotaan nyt vasta niin kuin puolen vuoden sisään mä oon sitten siirtynyt muihin palveluihin, koska cruiser oli tosi kattava mulle tosi pitkään. Siellä oli hirveästi ihmisiä ja sinne tuli tosi paljon myöskin uusia ihmisiä. Ja sitten se oli semmoinen hyvä paikka opetella, että millaisen profiilin mä teen itsestäni, mitä mä haluan kertoa itsestäni, millaisia kuvia mä laitan internettiin esimerkiksi. Millaisia kuvia kannattaa laittaa internettiin, kun hakee seuraa? Totta kai kaikki haluaa laittaa itsestään hyviä kuvia. Sehän on ihan fakta, että eihän kukaan nyt halua näyttää itsestään niitä huonoja puolia. Mutta sitten aluksi mä laitoin semmoisia liioteltuja kuvia silleen, että otettiin 200 kuvaa ja niistä karsittiin sitten suurin osa pois, kun ne ei ollut miellyttäviä. Ja sitten silleen, mutta ehkä nykyaikana on vähän silleen niin oppinut myöskin se, että mä haluan niin näyttää myöskin itsestäni niin sellaisia normaaleja kuvia ja semmoisia, niin että myöskin sitä, miltä mä näytän oikeasti, ettei lähde semmoitteeseen liioteltuun sellaiseen, että olen hirveän täydellinen. Koska sitten kun joskus tapaa jonkun ihmisen, niin se pettymys, mikä ihmisen kasvat välittyy silleen, että ai sä et näytäkään niin täydellisesti, mitä sä oot antanut ymmärtää, niin se on aivan kamala tunne. No tulee heti mieleen, että onko sulle käynyt näin? Mulla on käynyt vasta... Tai siis että onko sä niin kuin mennyt treffeille ja sä oot odottanut, että sieltä tulee joku Adonis ja sit se ei ole ollutkaan sellainen. Joo, siis tällainen tilanne on käynyt ja se oli ihan kauheata, koska sitten niin kuin, mä muistan, kun mä saavuin paikalle ja mä näin 100 metrin päästä tyypiä, joka ikisen 10 metrin jälkeen mä totesin, ei, se vaan paheni se tilanne koko ajan, kunnes mä pääsen siihen eteen ja niin kuin tervehdin ja sit on silleen, oi tästä ei tule kyllä yhtään mitään. Voi ei, sit sä vaan olit senkaan niillä treffeillä. Joo, sit se oli niinku, siinä kohtaa totesin, että tästä ei pääse enää karkuun. Mä oon tervehtinyt tätä ihmistä, että tää on nyt pakko vetää loppuun. Nyt sit vaan jo lähdet juoksee siinä. Joo. Voi ei. No, mitäs sä oot käyttänyt sitä cruiseria, niin mitä sä käytät tällä hetkellä? Tällä hetkellä mulla on vieläkin sama cruiser-tili ja sen lisäksi mä löysin... Tämän vuoden alussa löysin Tinderin, mikä on mun mielestä maailman paras asia tällä hetkellä. Ja sitten sen lisäksi myöskin olen käyttänyt jonkun verran Grinderia. Mikä on Grinder? Grinder on tämmöinen Amerikassa kehitetty tämmöinen homoseksuaalimiehille tarkoitettu sovellus, minkä avulla näkee homoja lähettyvillä. Eli se toimii GPSn perusteella, eli sitten sä näet, että kun sä laitat sen päälle, että missä on ihmisiä ja minkä näköisiä on niin edespäin. Se on aika pitkälti seksin hakua varten, mutta on myöskin sitä kautta ollut itse asiassa treffeillä. Okei. Joo, siis mä oon miettinyt tosi paljon. Mä oon kuullut tosta Grinderistä ja mä oon ymmärtänyt, että se toimii aika hyvin. Joo. Että sieltä kyllä niin kuin löytää seuraa. Joo. Niin miksei tällaista ole naisille? No kun... Mä en halua vaikuttaa mitenkään sovinistiselta, mutta ettehän te naiset saa itse mitään aikaiseksi. Aha. Siis miesten välinen seksi, mä näkisin ehkä, että se on ehkä hieman helpompaa. Se, tietyissä tapauksissa se voi olla sitä silleen, että nähdään baarissa ja silleen, että moi, oot kivan näköinen, lähdetäänkö panemaan, ok, mennään vaan. Mutta se voi myöskin olla tosi vaikeaa, se voi olla sitä kissa- ja hiirileikkiä tosi pitkään, mutta se on... Helppo. Se on helppo tapa niin kun löytää ihmisiä läheltä ja niin edespäin. Ja totta kai, miksei sellaista tekisi? Se on hirveän helppo ja yksinkertainen. Ja en mä tiedä, siis miehet tekee itsellensä sellaista asiaa, mitä ne haluaa tehdä. Mm. Joo, siis mä oon kyllä kaivannut tosi paljon. Mä rupesin itse asiassa testailemaan. Mä googlettelin hirveästi sellaisia naisille suunnattuja tollaisia palveluita ja... Mä latasin niitä hirveästi mun puhelimeen, mutta siis oikeasti niissäkin oli tämä, että näyttää ne ihmiset, jotka on lähellä, niin ne oli kaikki silleen 300 kilometrin päässä tai jotain sellaista, että niinku, miksei niinku, mä en vaan ymmärrä sitä, että miksei ole jotain, en mä nyt keksi mitään hyvää nimeä sille, mutta kuitenkin, että se pitäisi olla ehdottomasti naisille kanssa. Mutta joo, Tinderi, sehän on ihan loistava, siitä me ollaan puhuttu aikaisemmissakin lähetyksissä, se on tosiaan sellainen
palvelu, missä näytetään sulle ihmisen profiilia, sit sä voit joko laittaa sen oikealle tai vasemmalle. Jos sä laitat sen oikealle, niin se on niinku kyllä, ja vasemmalle on niinku ei. Ja sit jos se on painanut sulle kyllä, ja sä oot painanut sille kyllä, niin sitten, sitten teillä tulee niinku match, ja te saatte alkaa puhua keskenänne. Mulla on nyt ollut tässä tavoitteena monta viikkoa sellainen niinku pääsy edes treffeille Tinderin kautta, ja jopa ehkä seksin pariin sen Tinderin kautta. Mulla oli aluksi sillä tavalla, että kukaan ei puhunut mitään kellekään. Ja sit mä olin se, joka alkoi puhumaan. Ja mä laitoin viestiä kaikille. Ja sit ne vastasi siihen aluksi tyyliin vaan kiitos, eikä mitään muuta. Ja sit mä olin silleen, että no mitähän tässä nyt sit tapahtuu, että mitä seuraavaksi. Mut sit nyt on käynyt niin, että mulle alkoi yksi tyyppi puhumaan enemmän, ja me ollaan juteltu nyt hirveästi siellä, mutta ootko sä muuten, Tuukka, jutellut siis Tinderissä, niin ootko sä niin chattailu ihmisten kanssa siellä, vai ootteko se siirtynyt johonkin muualle sieltä? Olen chattailut ihmisten kanssa Tinderissä, ja sen jälkeen, kun Tinder on vähän huono siitä, että se chattiäppi ei toimi siinä kauhean hyvin, se saattaa bukailla tosi pahastikin aina välillä, niin ollaan sitten siirretty silleen, että pitäisikö vaihtaa puhelinnumeroita, että päästään esimerkiksi WhatsAppiin ja jutella siellä. Joo, siis mulla on kans tää kokemus, että kun mä oon alkanut juttelemaan tosi paljon siellä Tinderissä sen yhden tyypin kanssa nyt, niin se siis bugaa. Se jotenkin alkaa tökkimään ihan sikana, ja se ei näytä uusia viestejä, ja siinä on jotain nyt kehittäjille palautetta täytyisi naputella, että se toimii siinä vaiheessa vaan, kun siis nehän on nyt markkinoinut itseään sillä, että ne on saanut miljardi matchia ja niin kuin kaikkea tällaista, että tosi paljon niitä matcheja, mutta siis se toimii siihen asti, kun sä niitä matcheja laitat, mutta sitten kun sä haluaisit oikeasti alkaa niin kuin käyttämään sitä palvelua, niin se ei toimi. Eli siis tässä on jotain vikaa. Mutta muuten mä nyt oon tässä mun Tinder-matkallani kyllä erittäin toiveikas, että mä toivon, että pääsisin vielä treffeille nyt tämän yhden tyypin kanssa. Joo. Minkälainen on, Tuukka, sun miesihanne? Kysytään sitä vaikka tässä vaiheessa. Minkälaista miestä sä etsit nettideittailussa? Tämä on kauhean vaikea kysymys, koska totta kai ulkonäkö on sellainen asia, mikä vaikuttaa, mutta mä koen myöskin, että tosi monissa ihmisissä on ulkonäöllisesti sellaisia asioita, mitkä viettää mua. Joku saattaa olla tosi söpö, joku saattaa olla kauhean komea ja niin edespäin. Et ehkä se on sitten, että milloin mä teen sen päätöksen, että haluanko mä lähteä jonkun ulos, niin on sitten se viestien sisältö. Et jos tulee jo siinä vaiheessa semmoinen, että meillä ei ole mitään puhuttavaa, niin turha siinä vaiheessa on enää lähteä uloskaan. Joo, siis sitä mä oon just miettinyt, että se olisi kyllä, niin kuin, tai se on aika hirveetä, jos sä meet treffeille jonkun ihmisen kanssa ja sitten teillä ei ole mitään puhuttavaa. Et sinänsä toi Tinder on hyvä myös siitä, että se näyttää ne yhteiset tykkäyksen kohteet Facebookissa. Että se näyttää ne, niin siitä sä voit jo vähän päätellä myös sitä, että olisiko teillä jotain niin kuin yhteistä puhuttavaa. Mulla on nyt se tyyppi, kenen kanssa mä oon jutellut, niin meillä on yksi yhteinen tykkäyksen kohde, ja se on Ben & Jerry's. Niin mä niin kuin sitten tiedän, että mäkin oon niin kuin likettänyt aika paljon asioita Facebookissa, että eikö meillä oikeasti ole mitään, mutta eikö vaikka niin kuin Lady Gaga tai jotain. Mutta mä oon huomannut monen kohdalla sen. Radio Rapu. Monen kohdalla on huomannut sen, että sieltä tulee Lady Gaga tahdon 2013. Tai Pekka Haavisto presidentiksi. Joo, tai DTM. Niin nämä tulee aika usein. Ja niistä on aika hyvin matcheja muuten aina. Katsoa, että jos siellä on joku DTM tai joku vastaava. Joo, se oli kaikista pahinta, että kun meni Tinderiin, ja sitten sieltä huomasi semmoisia asioita, mistä on joskus tykännyt joskus miljoona vuotta sitten, että kun on ollut Facebookissa kuitenkin se 6 vuotta, niin sitten tuli semmoisia, että miksi mä oon tykännyt tästä, ja sitten loppujen lopuksi oli pakko ottaa semmoinen projekti, että mä käyn kaikki mun Facebook-tykkäykset läpi ja poista kaikki nolot sieltä silleen, että apua, millaisen kuvan mä annan itsestäni. Pitäisi kyllä tehdä tolla tavalla. Joo, mitä sä haet kautta toivot nettideittailulta? Sä mainitsit tuossa aluksi, että sä et nyt ole ehkä hakemassa sitä punaista tupaa ja perunamaata, mutta mitä sä niinku aina mietit, kun sä tindaat vaikka tai haet sieltä seuraa? Mä haen ehkä nettideittailulla tällä hetkellä sellaista niinku uusia kokemuksia, uusia seikkailuja. Noniin. Et siis mä haluaisin olla kauhean avoin ihmisille ja niinku tavata uusia ihmisiä. Joo. Et
elämässä on ehkä sellainen tilanne tällä hetkellä, että alkaa niin kuin kaikki vanhat kuviot kyllästyttää ja haluaisi elämäänsä vähän seikkailua ja jännitystä. Niin mun mielestä niin nettideittailu on siinä mielessä hirveän hyvä ratkaisu, että sitten niin kuin joutuu sellatteisiin tai pääsee sellatteisiin tilanteisiin, missä ei ole niin kuin ollut ennen ja on niin kuin mahdollista saada uusia kokemuksia myöskin. Niin ja silloin kyllä tapaa tosi erilaisia ihmisiä, että niin kuin se on aina silleen, että siinä saattaa tavata ihan jostain niin kuin toisesta kaupungistakin, wow, jonkun tyypin ja niin kuin silleen, että siinä kyllä kokee kaiken näköisiä, en nyt viitti tyyppiesimerkkejä alkaa tässä kertomaan, mutta joo, totta. Mä itse nettideittailen, niin mä oon kyllä tällä hetkellä semmoinen, että mä haen kyllä pelkästään seksiseuraa lähinnä. Et siis, tässä just puhuttiin siitä, että naisille ei ole niin tällaisia grindereitä tai tällaisia tindereitä niin kuin pelkästään naisille. Niin mulla on kyllä käynyt tosi usein silleen, että on niin kuin tutustunut tai lähtenyt treffeille jonkun naisen kanssa. Ja sitten niin sit se vaan niin kuin, sit se haluaa jutella ja pitää kädestä ja tälleen. Sitten mä oon silleen, mä haluan panna sua. Niin kuin, mikä tässä on nyt se ongelma? Sitten jos mä sanon niin, että nyt mä haluan panna sua, niin sitten se on silleen, että no, eikö me voitais ensin tutustua? Että niin, käykö sulle usein näin? Siis mulle ehkä niin kun, ennen on käynyt tosi paljon sellaisia asioita, että joku aloittaa juttelemaan. Menee tosi hyvin, tosi pitkään, että sitten saadaan tunnin, parin ajan jutella tosi paljon kaikesta yleismaailmallisesta ja niin edespäin, on tosi hauskaa. Mutta sitten käy niin, että sitten ne ilmoittaa, että mä haluan panna sua. Ja sitten sieltä tulee joku ihan hirveä semmoinen, niin kuin haluan nussia ja jyystää sua takapäin ja niin edespäin. Ja mä en kestä sellaista kuin suoraa puhumista, että mä haluan, että siinä on semmoinen pieni... Sä romantiikka. En mä halua romantiikka, vaan mä haluan, että siinä on semmoinen pieni kissa ja hiirileikki. Että siis se flirtti pitää olla siellä. Mutta sä feminiinen. En mä kyllä oikeastaan mielestäni olekaan feminiinen. Mutta silleen, että jos sä annat sun kaikki kortit niin kuin siinä vaiheessa peliin, että mä haluan sut tätä asiaa, että mulla lopataan kiinnostus. Vaikka mäkin haluaisin panna sitä ja se olisi mulle ihan ok, mutta kun mulla menee siinä kaikki into sillä, että ei tässä ole enää mitään saavutettavaa, ei tässä ole mitään jännitystä enää, kun tietää sillä, että okei, no sä haluat panna mua ja sulta saisi seksiä, tai sä haluat, että mä panen sua, ja joo, joo, että okei. Mutta ei ole enää mitään jännitystä, ja se on kaikista pahinta sillä, että ei ole, että mun mielestä niin kuin vihjailemalla ja flirtillä voi niin kuin hyvinkin tehdä selväksi, että mitä hakee. Että niin kuin sellaisella, että sä oot tosi sepä ja no ei nyt ihan noin, mutta kuitenkin sillä, että antaa ymmärtää, mutta ei niin kuin kuitenkaan pelaa niitä kaikkia kortteja vielä. Niin sillä tavalla mun mielestä pitää tehdä. Okei, mun täytyy nyt kirjoittaa ylös näitä vinkkejä. Mä oon tässä ohjelmieni aikana saanut kyllä ihan älyttömän hyviä vinkkejä tähän mun seurahakemiseen. Tää oli kyllä tosi hyvä. Mun täytyy ehkä vaan niin kuin sitten flirttailla enemmän ja olla enemmän sellainen niin kuin kiusoitteleva, enkä vaan silleen mennä suoraan asiaan. Radio Rapu. Joo, mun mielestä niin kuin nimenomaan tommoinen niin kuin kiusoittelu on kaikista parasta, että siinä vaiheessa, kun on niin kuin pelannut ne kaikki korttinsa, niin sit on vähän silleen, niin kuin, että eikö sulla muuta annettavaa. Että... Joo. Lupasin tuossa Facebookissa, että saadaan myös vähän heteroa näkökulmaa tähän keskusteluun nettideittailusta, siis mä voin itse sitä antaa ehkä hieman, olen myös puoliksi hetero, joten harrastan siis myös seksiä miesten kanssa, joten mulla on sellainen kokemus, että kun naisena sä laitat nettiin treffi-ilmoituksen, sä saat puolen tunnin sisällä 200 viestiä, 130 niistä sisältää kyrvän kuvan, ja niinku, sit sä vaan niinku, sä jähmetyt paikoille, sä oot silleen, mitä mä näistä nyt valitsen. Et mä oon sitä mieltä, että naisena, kun sä meet nettideittailemaan, niin se tarjonta on niin laaja, että sun on tosi vaikea valita sieltä mitään. Ja silleen, että sitten niinku... Tää on kyllä tosi first world problems nyt. On joo, mutta siis mä voin ihan samaistua tähän sillä, että eräs krapulainen aamu heräsin ja päätin, että tänään haluan se krapulaseksiä, aivan mahtavaa, ja rupesin selaamaan Grinderiä, ja sain paljon, paljon eri vaihtoehtoja. Mm. Ja sitten loppujen lopuksi mä löysin sieltä ihan semmoisen, että joo, toi, tää lähetään, kunnes se laittoi mulle sen kyrvästä kuvan, ja se oli niin iso se mela, että mä totesin, että ei hemmetti, että tästä ei tule yhtään mitään. Että krapulassa ei oteta sisään. Ei, että niinku, joko mä oksennan tai kuolen siihen, että mä olin pakko sanoa se, että onhan toi ihan kivan näköinen, mutta toi koko on myöskin niinku sellainen, että ei, mä en kykene tohon, että mä oon todella pahoillani, mutta tämä jää kyllä tähän. Joo.
Joo, ja sitten mulla on semmoinen mielikuva myös siitä, että sitten se menee myös sillä tavalla, että kun naiset saa ihan sikana yhteydenottoja, ihan on ne sitten Suomi 24 tai missä tahansa, niin sitten miehet saa sitten taas tosi vähän, heteromiehet, ne saa kuulemma niinku tosi vähän yhteydenottoja naisilta. Et mä en, siis tässä on nyt joku vääristymä tässä tapahtunut, koska niinku, ihmisten halut eivät vaan niinku kohtaa, koska kyllä mä oon sitä mieltä, että on olemassa myös naisia, jotka haluaa seksiä ja haluaa nettideittailla, mutta sitten mä voisin, itse jos mä siis lähtisin nyt hakemaan miesseuraa, niin mä kiinnitän tosi paljon huomiota siihen profiiliin, että esimerkiksi OkCupid on tosi hyvä palvelu, koska siellä on semmoiset tosi pitkät profiilit ja siellä on ihmiset panostaa niihin profiileihin, niin mä lähtisin ehkä katsoa siitä ja sitten tietenkin se ulkonäkö merkkaa mulle, että onko se nyt niinku, no mulla on tosi outo miesmaku muutenkin, mutta siis se, että mun silmään käyvä sen pitää olla ja sitten se profiili pitää olla hyvä, että sen täytyy olla semmoinen ajatteleva ihminen, että se ei saa olla sellainen niinku elämänkoulu ja silleen. Oi, että. Siis ihmisen kanssa pitää pystyä keskustelemaan. Se on siis tosi, siis keskustelu on niinku melkein kuin seksiä oikeasti välillä, että se on niinku niin, siitä saa niin paljon, kun oikeasti tulee juttuun jonkun ihmisen kanssa. Siis se on tosi tärkeää, että kolahtaa jotenkin. Mutta se on tosiaan, niin kuin mä koen sen hirveän mielenkiintoiseksi sen, että mä oon ollut myöskin sellaisella treffellä, että meillä ei ollut mitään yhteistä. Mm. Ei ollut niin kuin mitään sellaista, että on, niin kuin, voidaan puhua tästä ja tästä. Niin sitten kuitenkin, niin kuin, kun oli semmoinen ajatteleva ihminen, niin sen kanssa pystyi käymään tosi hyviä keskusteluja, niin kuin, vaikka oli niin kuin hirveän erilaiset näkökulmat ja hirveän erilaiset ajatukset. Joo, kyllä. Nyt on tosiaankin, mulla on semmoinen olo, että nykyään, tai säkin sanoit sitä, että säkin rupesit tapaa ihmisiä netissä sen takia, koska kotipaikkakunnalla ei vaan niinku tavannut samanmielisiä ihmisiä. Nykyään kaikki kaveritkin tuntuu, että tavataan netissä. Niin onko sulla jotain mielipidettä siihen, että missä muualla ihmisiä voisi tavata kuin netissä? Niin. Kauhean vaikea kysymys, koska niin kuin, niin onko se niin kuin nykyaikaa, että kaikki ihmiset vaan tavataan netissä? No on se toisaalta. Mun mielestä se ei ole niin kuin tavallaan yhtään huono asia. Ei munkaan mielestä. Et en mä niin kuin näe siinä semmoista niin kuin ongelmaa, mutta et niin kuin, kyllähän ihmisiä tapaa niin kuin töissä, koulussa ja niin edespäin. Saattaa kassajonossa ja harrastukset. Ihan kaikki. Mutta et niin kuin, mä en näe mitenkään sitä niin kuin poissulkevana asiana, että mä tapaan ihmisiä internetissä. Piste. Radio Rapu. Joo, ja kyllä mä itsekin oon jotenkin, en mä tiedä, mä oon ainakin, no mäkin oon tosiaan parikymppinen, niin ollaanko me sitten vaan kasvettu just sellaiseen kulttuuriin, että netti on niin osa meidän arkea. Että se niinku kaikki, kyllä mä koen sen sellaisen, jos mä juttelen Facebookissa jonkunkaan, niin se on ihan yhtä arvokasta, kun mä juttelen, tai no melkein yhtä arvokasta, kun mä juttelen kasvotusten. Että niinku silleen, että sitä ei, niin kuin sanoit, että ne ei ole toiseen poissulkevia asioita ollenkaan. Mutta tosiaan, töissä, harrastuksissa, koulussa, siinä on aika lailla se, missä voi tavata muualla ihmisiä kuin netissä munkin mielestä. Töissä nyt se voi olla vähän ehkä sitten työpaikkaromanssit, en tiedä onko ne kovin järkeviä, mutta ja no, koulussakin, niin en tiedä. En tiedä, aika vaikea kysymys, oot ihan oikeassa. Mites kun sä oot aika monta vuotta käyttänyt noita palveluita, niin onko niissä ollut jotain kehitystä sun mielessä noissa palveluissa? Onko ne kehittynyt mihinkään suuntaan? On, siis varsinkin Cruiserissa olisiko ollut viime vuonna tuli tämmöinen niin buffaussysteemi. Eli sinne mikä se on? Sinne tulee sellainen aivan mahtoinen pieniä kuvia, mistä pystyy lähettämään. Siellä oli esimerkiksi tämmöinen Facebook-mainen peukkutykkäys ja sitten semmoinen oot kuuma ja sitten siellä on kaikkea tosi tyhmiä ne loput. Mun lemppari toisaa tosi kukkanen, mikä siellä on, koska sitten siinä vaiheessa, kun joku lähettää sen buffin, johon sä et voi vastata mitään, niin sitten on vaan kaikista paras valita se kukkanen sieltä silleen, että kiitti, älä puhu mulle enää. Mutta mun
joo, siis on niissä tapahtunut kehitystä, ja justiinsa tämä Cruiserin buffi on niin kun, kaikista paras, koska se on sellainen, niin kun, että voi käydä vähän kokeilemassa sillä, että mun mielestä sä oot tosi hyvän näköinen tai sulla on tosi kiva profiili, niin sit voi lähettää semmoisia ja katsoa, että mitä se vastaa. Että jos sieltä tulee vastaus, mikä on jollain tavalla positiivinen, niin sit voi aloittaa sillä keskustelua, että moi, mitä kuuluu, tai että mitä sun iltapäivään kuuluu. Onko tuolla Cruiserilla älypuhelinsovellusta? Ei. Siis niillä, ainut mikä niillä on, niin on mobiilisivusto, mikä on aivan hirveä, koska sitten sun pitäisi saada joku kultainen käyttäjäprofiili, että se toimisi kunnolla. Ja ihan oikeesti? Ihan oikeesti. Se on pelkkää rahastusta sit siinä vaiheessa. Ja siis se ei sovellu, se kännykkäsovellus ei mihin, se ei sovellu mihinkään muuhun kuin siihen, että sä käyt katsomassa viestit ja ehkä vastaat niihin. Mutta semmoista niin kuin oikeasti toimivaa sovellusta niille ei ole. Joo, Cruiser tarvisi selkeästi jonkun appin mun mielestä. Ja siis kaikki, koska niin kuin Tinderkin on appi, niin se sopisi tosi hyvin siihen. Joo, onko, tai sullakin on älypuhelin, niin onko älypuhelimet muuttaneet sun suhdetta nettideittailuun? On. Se on paljon nopeampaa nykyisin. Silloin joskus, kun ei ollut vielä älypuhelinta, niin sitten se oli sitä, että vaihdellaan viestejä internetissä ja sitten saatetaan ottaa semmoinen 12 tuntia, että seuraavan kerran pääsee tietokoneelle katsomaan, että onko siellä tullut vastausta ja niin edespäin. Et nykyään myöskin se viestinvaihto on nopeampaa, mutta sitten mä koen myöskin sen tavallaan silleen huonona asiana, että mulla on käynyt monesti nykyään sillä, että kun esimerkiksi vaihdetaan puhelinnumeroita, voitaisiin jutella WhatsAppissa, niin sitten tulee niitä, että ensin puhutaan pari tuntia ja sitten on sillä, että mulla ei enää mitään sanottavaa, mä haluaisin olla vähän hiljaa, mä haluaisin katsoa tämän leffan, ihan sama, mä en jaksa enää puhua sun kanssa, ja sitten se keskustelu ei voi silleen vaan, niinku, tai se voi niinku lopettaa, mutta sitten siinä vaiheessa, kun toinen tekee, niin toinen on sillä, että, niinku, että pitääkö mun nyt keksiä uusi puheenaihe vai mitä tämä nyt on, että miksi on vaan hiljaa, ja sitten varsinkin se, että kun tietää, että toinen on heti tavoitettavissa, niin monesti käy sitä, että kumpi laittaa tänään sen viestin, että jutellaan esimerkiksi illalla, että no miten sun päivä on mennyt ja niin edespäin. Joo, siis mä koen nykyään, että on oikeasti hirveät paineita just siihen, että pitää vastata nopeasti. Että aina kun se tulee se viesti, niin siihen pitää oikeasti vastata heti. Joo. Tai muuten se toinen luulee, että sä et ole kiinnostunut. Joo. Ja sitten se, että varsinkin, no esimerkiksi mulla kävi tänään silleen, että olin kassajonossa ja sain viestin ja mä odotin toista viestiä WhatsAppissa, joka oli tärkeä, niin sitten mä avasin nopeasti puhelimessa, katoin sen, että se oli tolta, no mä en nyt kerkeä vastaa siihen ja sitten tajusin niin kuin puolen tunnin päästä, että ei hitto, että mä oon unohtanut vastata siihen viestiä, niin edespäin se näkee, että mä oon lukenut sen viestin. Just toi, siis toi on kyllä niinku, siis sinänsä aika hirveetä just toi, että se näkee, että mä oon lukenut sen viestin ja nyt niinku, kamalaa, ihan kauheeta. Miten tuollaisesta ajattelusta pääsisi eroon? Pitäisi olla joku sellainen asetus, että, niinku, että se saisi pois päältä sen, että toinen näkee sen, että sä oot lukenut sen viestin. Joo, ja sitten se, että kun näkee myöskin se, että milloin sä oot viimeksi ollut paikalla tässä samaisessa appissa. Niin. Se on kaikista pahin, koska siellä pystyy niinku käymään kyttäämässä, että se on käynyt, se on varmasti lukenut tämän viestin ja ei miksei vastaa. Se nyt vastaa. Tai sitten just se, että ei uskalla itse mennä sinne, että näkee se, että sä oot käynyt paikalla. Radio Rapu. Joo, ja kyllähän mä nyt itsekin teen sitä, että siis jos se ei vastaa, niin sit mä oon silleen, no miksei se nyt vastaa? Se on lukenut ton viesti. Että siis, niin. Joo. Oot ihan oikeessa. Mikä on sun mielestä parasta nettideittailussa? Se, että on helppo antaa pakkeja. Helppo antaa pakkeja? Millä tavalla? Mä oon ehkä sellainen nettideittailija, että jos mä jostain oon kiinnostunut, niin mä teen sen aika nopeasti selväksi myöskin. Silleen, niin kuin, että mulla on ehkä sellainen paha tapa myöskin, että mun on pakko vastaa kaikkiin viestiin, koska mun mielestä on kohteliasta, että mä saan viestin, niin mä sitten vastaan siihen. Mutta myöskin se, että osaa tehdä selväksi sellaisen, että kiitoksia tästä viestistä, mutta en ole kiinnostunut poistua. Oi ei, vastaat sä oikeasti kaikille. Joo, jos on ihan kauheata, varsinkin siinä vaiheessa, kun 40 karvainen mies tulee laittamaan, että olen tiikeri savannilta ja haluan viedä sinut Kuubaan ja Kosteaan kanssa. Voi ei, joo. Siis, no mä oon sit taas ihan vastakohta tossa, koska mä en vastaa oikeesti. Niinku tässä tuli
just tämä, että naisena saa kyllä ihan hirveästi niitä viestejä myös, että mä en niinku vastaa niihin. Ja sitten jotenkin siitä, ehkä nettideittailussa on myös se, että tulee vähän sokeeksi tavallaan niille, että ne on oikeasti myös ihmisiä. Tai sä oot ehkä käsittänyt tämän, koska sä vastaat niille, niin sä oot ehkä käsittänyt sen, että ne on myös ihmisiä ne siellä toisellakin puolella. Mutta siis musta on tullut vaan niin sellainen, että mä vaan oon silleen, on ihan sama. Ei se niinku, mut miettii ihan kauheeta. Se toinen on oikeasti pistänyt aikaa ja ajatusta siihen viestiin. Mäkin saan välillä sellaisia niinku oikeasti A4-sen pituisia viestejä. Nyt kun mä alan ajattelemaan sitä, niin ihan kauheeta. Mä vaan oon silleen niinku, seuraava, arkistoi. Luen sen joskus uudestaan. Joo, siis kaikista kamalita, mitä mä oon ikinä mielestäni tehnyt, on se, että mä sain viime kesänä yhdeltä 60-vuotiaalta mieheltä niin sain semmoisen oikeasti vaivalla kirjoitetun viestin, mutta kun siinä oli niin paljon semmoisia asioita, se muun muassa kertoi, että hän ei tykkää rajummista otteista ja että hän pitää hellyydestä ja niin edespäin, mutta voit purra, jos haluat. Ja se oli niin älyttömän hauska, että tallensin se viesti ja vieläkin kun mulla on huono päivä, mä käyn lukemassa sen viestin, koska musta on ihana ajatella, että joku on ajatellut vaan niin paljon, että on nähnyt sen viestin vaiva, mutta mä en ole vieläkään vastannut sille ihmiselle. Ai sille sä et sit vastannut? Mä voin vastata sille, koska aina kun mä niin kun rupesin vastaamaan sille ihmiselle, niin mä alkoin naurattaa niin paljon, että sit viestin kirjoittamista ei tullut mitään, koska se olisi ollut pelkästään semmoista huutonauruhymiöä ja niin edespäin. Ja mä en keksinyt mitään semmoista niin kuin luontevaa tapaa enää sanoa sille, että anteeksi, mutta sä oot 40 vuotta liian vanha mulle. Että. Joo. Eli tähän sun miesihanteeseen kuuluu myös ikä, et ei saa olla liian vanha. Joo, ei. Okei, entäs liian nuori? Sanotaanko, että sekin on opittu viime aikoina kantapään kautta. Ajaa, millä tavalla? Silleen kun on... Kyllä mä niin kuin lasken itseni vielä nuoreksi, mä en voi sanoa, että mä oon vielä aikuinen, mutta siinä vaiheessa, kun asuu omillaan ja maksaa itse omat laskunsa ja voi mennä ja tulla miten haluaa, niin sitten on ihan hirveätä, kun joku sanoo tai kysyy jotain ulos ja sitten sieltä tulee sellainen, että auta, mä kysyn äitiltä, että voiko lähteä sukkaan ulos. Se on ihan kauheata. Ja että mä lainaan isin autoa. Joo, siis oi että, se on niin kuin vähän sellainen, että... Voi ei, se on vaan niin väärin. Siinä tulee sellainen olo, että sä ryöstät jonkun lapsen. Radio Rapu. Joo, oot ihan oikeassa. Kyllä mullakin on se sama, että jos se asuu vielä vanhemmillaan ja on niin kuin silleen, no en mä tiedä. Siis siinä tulee sellainen kehdon ryöstäjä olo, että nyt mä menen turmelemaan jonkun lapsen, kun mä vien sen ulos ja niin edespäin. Että ei mun mielestä sinänsä, että jos on, niin kuin yli, jos on täysikäinen, se on mun semmoinen ehdoton semmoinen, niin kuin, joo, että pitää olla niin kuin täysikäinen. Joo. Mut sitten siinä vaiheessa, kun tulee sellaiset, että niin kuin, et varsinkin jos ollaan niinku treffeillä jo ja sitten ilta alkaa olla 9 ja on silleen, että no et mitäs tästä, että jatketaanko johonkin baariin tai johonkin, että ei mulla ole kotiinmenoaika. Se on vähän turn off. Joo. Siinä vaiheessa. Joo. Mikä on sun mielestä sitten taas huonointa nettideittailussa? Se, että sit kun se alkaa menee sellaiseksi vakavemmaksi. Sit kun rupetaan tekemään semmoisia päätöksiä, että mitä tästä seuraavaksi. Koska jossain vaiheessa tulee sellainen, niin kun, että nyt on pakko tehdä sellainen päätös, että itselle tai vastapuolelle tulee sellainen olo, että niin kun tästä on pakko edetä tai sitten on pakko lopettaa tähän, koska ei voida jatkaa tällaisena. Mutta että se on niin kun mun mielestä kaikista pahin asia, että niin kun, tosi harva ihminen kykenee sellaiseen, että semmoinen niin kun deittailuvaihe voisi kestää pidempään. Joo. Tota mä oon miettinyt tosi paljon, että minkä takia ei voida vaan deittailla. Siis, niin, mulla tuli mieleen tässä heti Teuvo Hakkaraisen tapaus, kun mä luin itse asiassa tänään Seiskasta sen jutun liittyen hänen kuviinsa, niin sitten niin siinäkin oli se nainen, sitä oli haastateltu ja se oli niinku silleen, että Teuvo ei halunnut, niinku, että ei hän halua vielä seurustella, että hän haluaa niinku tapailla, että nainen oli kovin pettynyt siihen sitten. No, mutta miksi ei voi vaan tapailla? Et eikö se nyt olisi kivaa silleen, että onko se sitten se epävarmuus vai mikä siinä sitten niinku jotenkin risoi ihmisiä? Mä olen ehkä niinku itteeni, mulla on niinku
kerran käynyt niin, että mä olin itse ihastunut niin vahvasti, että mun oli pakko saada sille jutulle joku selkäys. Okei. Okay. Että se oli sellainen, että minkä takia sitten piti tehdä semmosia, että miksi mä halusin tehdä jonkunnäköisen päätöksen. Mutta usein myös käy sille, tai on käynyt semmoisen eräänkin tapauksen kanssa kävi se, että sitten jossain vaiheessa se oli semmoista soutamista ja huopaamista, ja sitten niin kuin loppujen lopuksi siitä oli mennyt liian kauan aikaa. Mm. Että sitten alkoi olla vähän sillä, että no, tämä on vähän nähty juttu jo, ja jos tästä ei ole vieläkään tullut mitään, niin miksi jatkaa enää? Joo. Joo, tosiaan. Mä oon ymmärtänyt, että Jenkeissä ilmeisesti tämä deittailukulttuuri on vähän erilaista. Että siellä ilmeisesti deittaillaan vähän kauemmin. Että se on siellä jotenkin silleen, en mä tiedä, onko ne itse varmempia kuin me suomalaiset, että meillä on se semmoinen, niin kuin, että epävarmuus pitää heti päästä seurustelemaan. Ja ihmiset muuttaa Suomessa muutenkin esimerkiksi yhteen tosi nopeasti. Joo. Toisaalta siihen vaikuttaa myös Helsingin vuokrat. Että joo, et ei kauhean, et mä tiedän tosi monia pareja, jotka on silleen, että ne niinku tapaa ja sitten se toinen on ekan yön siellä ja sitten se eka yö on niinku sit 7 vuotta yötä. Joo, että niinku, tiedän tosi paljon tollaisia tapauksia. Mutta tavallaan niinku sekin, että mä tiedän hirveästi ystäväpiiristä semmoisia, että niinku, et nää on tylsää nukkuu yksistä ja niin edespäin. Mutta niinku, kyllä mä oon ainakin itse sellainen ihminen, että myöskin jossain vaiheessa haluan sellaisen, niinku, voin kuunnella jatsia ja tiskata alasti ja niin edespäin, että ei tarvi olla silleen, että no nyt kun sä oot täällä, meillä on tosi kiva, meillä on tämmöinen pieni kotileikki täällä. Kyllä. Sä et siis haluaisi muuttaa heti ensitreffien jälkeen yhteen kenenkään kanssa? No, en. En mä usko, että kukaan olisi sellainen, että haluaisi muuttaa yhteen heti. Radio Rapu. Joo. En mäkään kyllä ehkä heti ensitreffien jälkeen lähtisi muuttaa, mutta joskus käy niin ja joskus ihmiset kai sitten. Rakkaus on vähän kummallinen asia sinänsä, että se, sitten kun se iskee, niin sitten siitä tulee semmoinen niin kuin kaikki voipainen olo ja sitten vaan niin kuin ei ajattele mitään muuta kuin sitä toista ja haluaa vaan olla sen toisen kanssa koko ajan. Nyt Tuukka näytti vähän tuollaista oksennusrefleksiä täällä. Ei puhuta rakkaudesta nyt heti sitten. Puhutaan nettideittailusta. Siihen ei liity ehkä aluksi ainakaan rakkaus. Mutta mennään vähän tähän. Sähän siis tosiaankin meillä on täällä vieraana studiossa homoseksuaali nettideittailija Tuukka. Tuukka on siis homo, ja häneltä me voimme kysyä, että millainen on Suomen homoskene? Huokaus. Siis kaikella rakkaudella, mutta onhan se nyt aika hirveä. Kui? Millä tavalla? Kerro mulle. Siis koska kaikki tuntee toisensa. Okei. Okay. Siis varsinkin kun mennään niinku suurille paikkakunnille, tai siis eihän nyt voida Suomessa sanoa suuria paikkakuntia, mutta silleen kun mennään niinku keskittymiin, niin sit kun oot pannut yhtä, niin se tuntee 10 seuraavaa. Mm. Että onhan se niinku, on semmosia tiettyjä klikkejä ihmisillä. Ja se on ehkä niinku, mä oon kauhean onnellinen siitä, että mulla ei ole semmoista niinku niin sanottua homoklikkiä, semmoista niinku omaa semmoista ihanaa homoseuraa, kenen kanssa mä käyn aina DTM:stä joraamassa ja meillä on hirveän kiva poikien kanssa. Fab Five. Joo, vaan että niinku, sit nämä klikit on sellaisia, että ne myöskin puhuu keskenään. Että se on niinku tavallaan vähän ahdistavaa sit silleen, että niinku varsinkin jos näkee semmoisia porukoita, niin sit silleen, että mä en halua koskea tohon noin, koska sit kun kokeilee yhtä, niin sä et voi enää kokeilla niitä seuraavia, koska se on raportoinut aivan varmasti siitä, että millainen sä oot ollut. Mm, niinpä. Ja sit varmaan, no, taudit leviää helposti tollasissa. Tuli vaan mieleen, eks niin? Joo. Mut, no, sit mä voin kysyä sut seuraavaksi, mä oon tällainen utelias ihminen, niin miten turvaseksi hoidetaan homojen keskuudessa? No siis kondomillahan mennään, että kortso pitää olla aina. Joo. Se on hyvä. Hyvä periaate. Joo, siis Suomessa ei ihan hirveästi, siis mä oon itse kyllä, tai siis asunut aika pitkään Helsingissä, ja en oo kyllä lähtenyt tutustumaan, että mä oon kuullut, että Tampereella on yksi homo yökerho, Turussa on vissiin kanssa yksi. Joo. Et niinku, no eihän, no siis Tampereella oli mun mielestä 2. Joo. Ja sit Zeta järjestää
tämmöisissä niin kuin Jyväskylä ja olisiko Joensuus kanssa. Ja Forssassakin on ilmeisesti nykyään oma seta, että kyllä tämmöisiä niin kuin... Joo, se oli se Forssan Pride. Joo, niin siis tällä siis varsinkin niin kuin opiskelijakaupunkityyppisissä kaupungeissa, niin siellä on sitten seta järjestää myöskin niin kuin, omia bileitä. Mutta omien kokemuksien perusteella niin on aika mielenkiintoisia bileitä, että... Millä tavalla? No, siellä käy aina samat ihmiset ja samat naamat ja... Saatko sieltä aina seksiä? Ei. Eikö? Ei, vaan se... Mä oon luullut, että homobileissä saa aina. Eikö, se on just sitä, että sit kun meet semmoisissa bileisiin, missä on ne samat naamat aina, ja jos et sä oo käynyt ennen, niin sä kävelet sinne baarin sisään ja kaikkien päät kääntyy. Oikeesti? Kyllä. Ja ne tuijottaa sua 5 minuuttia, supattaa keskenään, että kuka ton tuntee, mikä sen nimi on, mikä se ikä on. Mitä se tekee? Joo, ja että onks joku pannu jo sitä. Ja sen jälkeen ne alkaa, kukaan ei tiedä sua, niin sen jälkeen alkaa sellainen, niin kuin, että ottaako joku vai jätetäänkö ottamatta. Ja sit jos kukaan ei ota, niin sä oot yksi koko illan Joo. siellä. Joo. Mulla on semmonen olo, että aina kun mä menen DTM, niin mulla on jotenkin kauhean turvallinen olo siellä, kun siellä tulee jotenkin sellainen niinku kotifiilis, että siellä Ihana, kaikki... Et sulla on niin mulla on taas tällainen olo, että sulla on varmaan vähän eri kokemus. No siis... Mä en pitkän aikaa käynyt DTM sen takia, että mulla oli aina, kun mä menin sinne, niin mulla oli semmonen olo, että mä oon halpa makkara siellä ja niin edespäin. Radio Rapu. Halpa makkara. Niin, tos, mä tarkoitan sitä, että ihmiset mun mielestä niinku, tuijottaa toisiaan sellaisella niinku, kyllä ei, kyllä ei, kyllä ei, ja sitten ne tekee päätöksen sille ei, ja sitten käännetään päätä ja pyörätetään silmiä, mikä on mun mielestä aivan järkyttävää niinku, omalla tavallaan. Onko tässä nyt joku sukupuoliero, koska musta tuntuu, kun mä meen sinne, sit mä näen ne ihanat homomiehet, ja ne on silleen, että et moi ja moi, vaikka mä tunne ketään, niin me ollaan kaikki silleen kauhean kavereit keskenään, ja ollaan ihan silleen pestiksi heti. Mutta sitten toisaalta, sit kun sä meet niinku homomiehenä, meet DTM, niin kyllähän se, niinku, kyllähän kaikki tietää, mitä sä oot hakemassa sieltä. Persettä. Eiks niin? Totta kai. Aina. Tai siis just mietin sitä, että onks mahdollista edes, tai siis sä oot pikkukaupungista, niin onks siis mahdollista elää järkevää homoelämää muualla kuin niinku vaikka Helsingissä ja Tampereella? Onks se niinku mahdollista? Miten sä ilmaiset itseäsi homona vaikka niin kuin jossain, en mä tiedä, Forssassa? Niin. Onko siellä jotain? Siis onhan näitä legendoja silleen, että sit kun se yksi tulee kaapista, niin tulee 3 seuraavaa. Niin joo, mutta aivan. Mutta se oli ehkä... Oon mä kuullut näitä onnellisia rakkaustarinoita siitä, kuinka löysimme toisemme jo nuorena ja ollaan oltu siitä asti. Juupajoen homopariskunta. Ja... siis niin kuin... En mä tajua. Mä oon jotenkin ehkä niin pääkaupunki-ihminen, että musta olisi ihan kauhea. Tai siis mä päätin tosi nuorena, että nyt mä muutan Helsinkiin, koska siellä mä saan olla ihan mitä mä haluan. Että siellä Joo. mun ei tarvi, niin kuin, kukaan ei katso mua kadulla toista. Joo, siis silloin kun mäkin olin nuori, niin mä unelmoin aina siitä, että mä muutan johonkin isoon kaupunkiin ja sit kaikki rakastaa mua siellä ja mä saan tehdä mitä mä haluan ja niin edespäin. Ja sit mä muutin ekaa kertaa johonkin isommalle paikkakunnalle ja sit mä menin sinne setan bileisiin ja olin silleen, että mä haluan alkaa itkeä. Miksi? Siis se oli ihan hirveä. Se oli just se kokemus siitä, että kaikki kääntää päänsä. Ja oikeesti? Joo, ja se oli ihan kauheeta. Oikeesti? Joo. Ihan kamalaa. Voi ei. Mutta sitten toisaalta se myöskin niinku, ehkä niinku siinä kohtaa oli silleen, että tajus sellaisen, että maailma ei ole sen parempi niinku missään muualla. Että et tavallaan niinku se, että... mulla on semmoinen hieno, semmoinen naivi kuvitelma ja unelma siitä, että sit kun mä menen jonnekin, niin mun poika ystävä, tuleva aviomies kävelee sieltä vastaan ja sit me rakastutaan ja muutetaan seuraavan päivänä yhteen, kun ollaan käyty panemassa se kääntössä ja minä muutan sinne ja niin edespäin ja silleen. Ja sit kun sitä ei tapahtunut, niin se koko unelma pirstaloitui ja se oli aivan mahtavaa, koska sit tajus, että elämä ei vaan toimi niin. Joo, mä oon ehkä vielä tossa, mä en oo ehkä herännyt vielä siitä. Me ollaan puhuttu aikaisemmissa jaksoissa just avioliitosta ja vähän muustakin, seksileluista ja tällaisista, niin, mutta sivuttu tätä aihetta, että mä haluaisin ihan hirveästi just sen rakkauskohtaamisen ja sit just naimisiin ja kaikkea sellaista, että kaikkea ihanaa. Että mulla ei ole ehkä vielä käynyt sitä sellaista heräämistä, mun pitää ehkä käydä seton bileissä. Et mä kaikella rakkaudella seta, mutta niinku mun täytyy käydä siellä, että mä tajuisin sen, että ei, maailma ei olekaan niin kaunis kuin mä kuvittelen. Mulla on niinku ehkä, no en mä kyllä tiedä, jos mä kuvittelen, että mä löydän mun elämän rakkauden ja menen sen kanssa naimisiin, niin en mä kyllä kuvittele, että mä löytäisin sen DTM:stä.
Niin. En mä tiedä. Siis toisaalta niin kuin... Mä oon tavannut niin kiaroja tyyppejä DTMstä, ettei mitään järkeä. Nyt, se on kyllä totta, että siis sit niin kuin tosi usein käy silleen, että sit jossain vaiheessa on silleen, että mihin mä oon taas lähtenyt mukaan. Ja sit silleen, muistat sä sen, joka mä näin silloin, tai jonkakaan mä olin silloin, mitä mä oikein ajattelin? Joo, siis kaikista paras, mitä mulla on ikinä tapahtunut DTMn jälkeen, on se, että mä lähdin kerran yhden pojan matkaan sieltä, ja sitten sen jälkeen, kun oltiin pantu, niin mä kysyin, että tiedät sä mun nimeä? Ja sit niinku tajusin se, että tää on oikeesti, että tätä on irtoseksi, että ei tässä tarvi oikeesti mitään nimiä vaihtaa ja niin edespäin. Ja silleen, mut kaikista pahin oli se, että sit kun mä olin tajunnut sen, että et ei tarvi vaihtaa mitään nimeä ja niin edespäin, niin aamulla se sama jätkä halus mun puhelinnumeron. Ja siinä kohtaa tuli silleen, miksi? Sä et eilen yöllä tiedä mun nimeä, etkä varmaan tiedä nytkään, mut miksi sä haluat mun puhelinnumeron? Niin, ehkä varmaan just sitä irtoseksiä varten sitten jatkossa. Me puhuttiin tuossa aikaisemmin just siitä, että missä muualla tapaa ihmisiä, mutta mehän ollaan tässä itse jo se toistettu, eli siis baarissa tapaa ihmisiä. Mm. Siellä voi tavata ainakin irtoseksin merkeissä aika helpostikin ihmisiä. Mä oon siis semmoinen ihminen, että mä en oikeastaan tajuu, mitä järkeä on käydä baareissa ilman, että haluaa seksiä. Radio Rapu. Musta olisi tosi tyhmää mennä, tai siis mä en tajua niitä ihmisiä, jotka menee baariin mukamassa tanssimaan ja pitää hauskaa. Miksi sä haluat mennä niin kuin melusaan paikkaan, jossa ei pysty keskustelemaan ja musiikki soi liian kovaa ja alkoholi on kallista ja kaikki on kallista? Siis jo, niin kuin en mä tiedä, mitä sä ajattelet? Ehkä nuorempana mä kävin tosi paljon baareissa nimenomaan tanssimassa, koska oli semmoisen kaveripiiri, että kaikki oli heteroita, joten me oltiin aina siinä paikallisessa Onnelassa. Ja siellä oli aina se sama DJ, ja siellä oli aina ne samat biisit, ja sit laulettiin mukana ja oltiin niin hirveässä kännissä, koska piti juoda vaan absinttia, koska se oli... Siitä tuli heti hirveäsen humalaa, ja se oli taloudellista jollain tapaa. Mutta kyllä mä niin kun, tietyllä tapaa niin kun ymmärrän sellaisen hauskan pidonkin. Että voi lähteä baariin pitämään hauskaa, mutta se vaatii myöskin hirveästi sellaisen, että on se oikea porukka, on se Joo. oikea fiilis ja niin edespäin. Mutta että tietyllä tapaa sen oikean porukan löytäminen on myöskin hirveän hankalaa, koska mä koen niin kun nykyään hirveästi sitä, että sit, niin kun, ulos lähtemisestä tehdään kauhea projekti. Joo, monta viikkoa suunnitellaan sitä, että mihin mennään. Kyllä, ja Facebookissa on ryhmä-chatti. Kyllä, ryhmä-chatti siitä, että nyt me lähdetään porukalla baanalle ja sitten lähdetään jonnekin. Ja sitten tiedätkö, mitä siinä käy? Joo. Siinä käy just sit silleen, että joku katoaa ja joku Joo. lähtee jonkun mukaan ja sitten joku suuttuu. Joku suuttuu aina siitä, että yksi on kadonnut. Joo, ja sitten perään pitää laittaa tekstiviesti silleen, että lähit sitten. Lähit sitten menee. Eikö mene? Se euro kelvan? Joo, just toi. Tai sitten se, että jos ollaan siellä baarissa ja sitten jos juttelee jotenkin, näkee vaikka jotain muita kavereita, jolla just ollaan tämä Facebook-chatti ja kaikki sovittu se, että mennään yhdellä porukalla baariin, niin jos sä satut näkee jotain toisia kavereita ja meet juttelee niille, niin sitten ne sun toiset kaverit, ne kattoo silleen, niin että just, nyt tolle ei kelpaa meidän seuraa. Nyt se on tuolla vaan. Joo, kyllä. Ja sitten niin kun, mulle käy yleensä se, että kun varsinkin mä oon tarpeeksi humalassa, niin musta tulee kauhean aktiivinen sillä, että mä juoksen tanssilattian tiskiä ja tupakkakopin väliin. Joo, joo. Mutta sitten niin kun, kerrankin on yksissä bileissä, missä, mitkä jatkuu baariin, ja sitten se pamahtaa semmoinen toinen porukka. Ja mä menin juttelemaan niille, ja mä satuin vahingossa siinä humalassa jäämään siihen porukkaan koko yöksi lähtee niittekään jatkolle. Ja seuraavana päivänä odotti palaute. Joo. Sinä olet nyt unohtanut meidät, jättänyt meidät siinä, voi, että me oltaisiin haluttu olla sun kanssa. Sille, jos te haluatte olla mun kanssa, niin mennäänkö vaikka minigolfaamaan tai jotain? Niin. Mutta miksi meidän pitää lähteä baariin, missä me saa puhua muiden ihmisten niin. kanssa? Ja siis mun mielestä nimenomaan baarit on tosi hyviä paikkoja tavata uusia ihmisiä ja just niin kuin vaikka kavereitakin. Tai silleen, että se on niin kuin, siis kaikkeen tällaiseen sosiaalisen kanssakäymiseen, koska ihmiset on vähän humalassa ja silloin ihmiset rentoutuu ja on paljon enemmän silleen avoimempia ja voi tutustua uusiin ihmisiin, niin se on kyllä ihan järjetöntä, että jos oletetaan, että lähdetään sellaisella porukalla, joka niin kuin vaan pysyisi yhtenä, eikä niin kuin mentäisi mihinkään suuntaan siitä enempää. Joo. Onko tämä nettideittailu, onko se sun mielestä yleisempää homojen keskuudessa kuin heteroiden? Onko? On siis, varsinkin ennen kuin Tinder tuli muotiin, niin se oli tosi paljon yleisempää sillä, että siinä vaiheessa, kun mulle esimerkiksi selvisi, että mun yhdellä tutullani on Suomi24 profiili, niin siitä tehtiin kauhea haloo. Oikeesti? Joo, joo, se oli... Joo. Vähän noloa. Se oli
omalla tavallaan kyllä. Sen jälkeen kaikki, jotka tunsi sen ihmisen, oli käynyt lukemassa sen ja käynyt vähän nauraskelmasta. Tällaista voi se ei väittää täällä. Mutta se niin kuin, tavallaan, niin kuin, mä ehkä niin kuin näen sen myöskin sellaisena, että mikä sussa on heterona vikana, jos sun pitää tehdä internetin profiili, eikä sä saa baarista? Ei, siis mun mielestä nettideittailussa ei ole mitään hävettävää. Mun mielestä siis sitä ei vaan pidä hävetä niin kuin millään tasolla. Joo, se on ehkä se, että myöskin niin kuin se, että ne jutut, mitkä siitä aiheesta jää elämään, on ne epäonnistuneet tarinat. Radio Rapu. Millä tavalla? Se, että esimerkiksi, että jos käyt huonolla treffeillä, jos joku hirviö puhuu sulle ja niin edespäin, niin ihmiset kertoo näistä asioista. Joo. Se harvemmin kuulee niitä onnellisia rakkaustarinoita. Tai esimerkiksi sillä, että kun mä oon käynyt nettitreffeillä, niin yleisin kysymys niiden jälkeen on se, että no, miten meni? Onko tässä nyt sun uusi poikaystävä? Mm. Niin sitten siinä vaiheessa, kun yrittää selittää sillä, että niin kun, joo, meillä oli ihan kiva, meni hyvin ja niin edespäin, niin odotetaan, että no, koska te näette seuraavan kerran, koska te alatte seurustelemaan, koska te muutatte yhteen. Ei ole semmoista niin kuin välimaastoa, semmoista niin kuin, sellaista niin kuin ajattelua sillä, että okei, että teillä oli kiva, teillä meni hyvin, mutta tästä ei välttämättä tule mitään. Mm, joo. Niin, vaikka, niin se ei ole ajan hukkaa, vaikka tästä ei tuliskaan mitään välttämättä. Niin, tai siis sillä, että jos mä kokisin, että nettideittailu on ajan hukkaa, niin miksi mä tekisin niin, sitä? Niinpä. Kyllähän se on aina kiva kuitenkin just se, että käydä kivoilla treffeillä, vaikka ei siitä nyt tuliskaan mitään. Niin onhan se aina kiva sille just tavata uusia ihmisiä ja sitten ehkä harrastaa seksiäkin niin kuin niin. Siihen kaupan päälle. Että, ja just ei välttämättä tarvitse alkaa seurustelemaan. Se on ihan totta. Noista pikkukaupungeista vielä sen verran, että ootko koskaan kokenut minkäänlaista syrjintää tai vaikka väkivallan uhkaa niin kuin homona? Syrjintää, joo, väkivallan uhkaa. En oikeastaan. Joo. Et ehkä se on niinku silleen, että niinkun pikkupaikkakunnalla ei myöskään niinku uskalleta niinku ruveta väkivaltaiseksi tietyllä tapaa. Ainakaan mua kohtaan ei ole koskaan kukaan uskaltanut. Joo. Myöskin sen takia, että tiedetään se, että sit siinä vaiheessa, kun sä oot mennyt käymään johonkin käsiksi, niin se tiedetään ja siitä sana leviää, varsinkin jos se tehdään julkisesti. Joo. Mutta sitten se on helpompi esimerkiksi niinku syrjiä ja kiusata nimenomaan, ja se on ehkä niinku, se nähdään semmoisena tietynlaisena, että se on sallittu asia. Miten? Millä tavalla? Mä ehkä näen niinku sitä, että jos sulla on joku maailman mahtavin homofobia, mikä on mun mielestä niinku ihan järjetön sanana ja niin edespäin, että miten sä vois pelätä toista ihmistä sen seksuaalisuuden takia, niin se nähdään niinku silleen, että okei, että se on ihan ok asia, että sä vaan ajattelet näin. Mm. Oot ihan oikeas kyllä. Joo, toi on kyllä tosi pelottavaa mun mielestä. Siis ylipäätänsä, siis, mutta mä oon kuullut vaan siis näistä tarinoista myös, että oikeasti joissain kaupungeissa homoja niinku hakataan. Ja no, sit voidaan tietenkin mennä tuonne niinku Venäjän puolelle, että sehän nyt on ihan kauheata, mitä siellä tapahtuu. Mutta kyllä Suomessakin siis on niinku tapahtunut tällaista, että siis sä sanoit tosta, että sun mielestä homofobia on sanana ihan uskomaton, niin voitko avata sitä vielä vähän? Mä en ymmärrä, miten toinen ihminen voisi pelätä toista sen takia, että mitä se tekee sängyssä. Niin onhan se vähän absurdia. Että siis sinänsä, että koska ajatteleks sä niin paljon sitä toisen seksielämää, että sit sä alat pelkäämään sitä. Niin... Siis, niin kuin, et millä tavalla? Mä ymmärtäisin sen, että ihminen esimerkiksi pelkää raiskaamista. Niin. Sen mä ymmärrän. Se on ihan ok mulle. Mutta siis se, että jos sä olet mies, niin varsinkin, niin kuin, että jos sä olet heteromies, niin mä en automaattisesti halua pannossa, koska sä voit olla myös ruma. Se on ihan totta. Mä joskus sanoin sitä, että no joo. Siitä, että pukukopeissa, kun nyt on ollut tätä pukukoppikeskustelua, että mitä sitten, että pitäisikö homoilla olla sitten omat pukukopit, että niin kuin, mitä sä oot mieltä tästä? Vähän menee vähän tämmöisestä natsi-saksa-meiningiksi silleen, että oh, merkataan nyt ihmiset ihan ja jaotellaan nämä ihmiset kaikkiin niin kuin luokkiin. Radio Rapu. Mutta en mä tiedä, oonko mä vaan jotenkin niin yliseksuaalinen, mutta kyllä mä välillä katon, mun on pakko myöntää, että mä välillä katon kyllä muita naisia pukukopissa. Entäs sä? Ai niin kuin siis jossain uimahallipukukopeja. No vaikka. Siis totta kai. No niin ihanaa. Tämä on ihan karkkihylly. Niin, no niinhän se onkin. Ihanaa, että täällä on joku toinenkin, ketä tekee siis... sitä. No niin nyt perussuomalaiset on oikeassa omat pukukopit, koska me hullut homot ollaan siellä kyttäämässä. Mutta kyllä ne heteromiehetkin kattoo. Niin kuin homoja.
Tai siis niinku toisia miehiä. Totta kai, sehän on siis penishän on maailman vertailtavin asia. Ja no siinä vaiheessa, kun sulla on ongelmia oman kanssa, niin sehän ruvetaan katsoa naapurille, että minkä oikeesti? Kokoinen sulla on. Totta kai kaikki miehet tekee, että ne ei voi kukaan uskalla myöntää sitä itselleen. Oikeesti? Joo. Oi vitsi. Sehän on kauhean statussymbolia, että mitä isompi sulla on se voimakkaampi ja niin edespäin. Ei siellä ole paska häneltä, että miten sä saat käyttää sitä, että sä saatko sä joku naisen tyydytettyä tai mitä ikinä teettekään niillä peniksellänne. Mutta niin se on statussymboli ihmisille. Mutta siis mulla herää vaan se kysymys, että miten niinku, että siellä pukukopissa, sehän on levossa se penis, toivon mukaan. No eihän sitä ymmärretä siinä kohtaa. No se on kauheeta, jos sulla on levossa tosi pieni. Niin sit sä oot siellä silleen, kulkeeks joku siellä silleen kädet haarafälin päällä, silleen en uskalla näyttää. Siinä kohtaa se niinku, ehkä myöskin niinku, huomaa sen, että on silleen, niinku, että en näytä kellekään tätä. Mut, siis kyllä sen huomaa, että ketkä niinku, esimerkiksi pukukopissa käyttäytyy silleen, että tiedän ihmisiä, jotka on siellä heilutellut kikkeliään omassa pukuhuoneessa ja niin edespäin silleen, että kattokaa mitä mulla on. Ja sit on niitä silleen, jotka on silleen, laitan pyyhkeen tähän, juoksen suihkuun, juoksen pois ja mulla on vieläkin pyyhe päällä. Ei haittaa, jos pyyhe vähän kastuu, kun ei kukaan näe. Voi ei. Joo, siis niin. Mun mielestä naisten pukukopeissa niinku, en mä oon niinku ajatellut, tai mä oon luullut, että mä oon niinku varmasti maailman ainoa ihminen, joka katsoo muita naisia pukukopessa, mutta siis mä en kyllä, siis toi miesten maailma tuli mulle nyt ihan shokkina, että niinku oikeesti kaikki siis, kaikista pahin niin kuin oikeasti tällainen niin kuin piilohomojen maailma on urheilumaailma. Siis tietäsit esimerkiksi, mitä jääkiekkoilijoiden pukuhuoneessa tapahtuu. Mitä siellä tapahtuu? No sen enempää menemättä yksityiskohtiin, niin paneeks ne siellä? Ei me sentään ihan niin pahasti, mutta siis on nyt 17-vuotias teinipoika hormoneissa aika kiimainen ihminen, että voi ei, nyt mun pää on täynnä homoseksiä. Mä vaan ajattelen nyt sitä jääkiekkoa niinku pukuhuonetta. Nehän on ihan hikisinä siellä ja sit ne vaan nyt täällä jäätyy kohta radiolähetys hillittämään stondikseen. En voi tälle mitään. Täältä loppuu kohta puhe, koska ajattelen vain lihaksikkaita hikisiä miehiä. Siirrytään nyt vakavampiin aiheisiin välillä. Joo. Pitääkö, no me puhuttiin vähän tosta syrjinnästä ja tollasesta, että pitääkö esimerkiksi yksityisyyteen just kiinnittää huomiota, kun deittailee homona? Että laitatko sä esimerkiksi aina kuvan sinne? Joo. Joo, laitat. Okei, no me puhuttiinkin siitä, että kuvat on aika tärkeitä. Meillä on siis täällä nyt vieraana ollut tähän asti homoseksuaali nettideittailija Tuukka. Ollaan puhuttu nettideittailusta ja vähän muustakin ja homoilusta ja sen sellaisesta. Mun nimi on tosiaan Melissa Mäntylä. Radio Rapu. Radio Rapu. Radio Rapu. Radio Rapu. Radio Rapu. Radio Rapu.
Radio Rappu.